ja Turkki. Lohkon kaksi parasta selviää MM-kisoihin. Pohjois-Irlantia Suomi ei ole koskaan ennen kohdannut, joten kentällä on uusi vastustaja. Ja millainen vastustaja? Brittien tämän vuoden mestari, joka lisäksi voitti EM-karsinnassa kahdesti Länsi-Saksassa. Ja niin voimme siirtyä joukkueiden kokoonpanoihin. Siinä Suomi, maalissa yksi Huttunen. Sitten puolustuslinja, kaksi Pekonen, kolme Kymäläinen, neljä Ikäläinen, viisi Petäjä. Keskikenttä 6 Turunen, 7 Houtsonen, 10 Rautiainen, 8 Ukkonen. Ja hyökkäyksen kärkipelaajat 9 Rantanen ja 11 Valvee. Siinä Pasi Rautiainen, tuo valkopaitainen pieni suomalainen, joka pelaa Bundesliigassa, mutta nyt siis MM-karsintaottelussa täällä Porin stadionilla. Suomi pelaa tänään valkoisissa paidoissa. Nyt Pohjois-Irlanti, jonka pelaajat ovat lähes kaikki Englannin liigan ammattimiehiä. Maalissa 1 Jennings. Puolustuslinja 2 Nicholl. 5 McElhinney. 4 McClelland. 3 Donaghy. Sitten keskikenttä 7 Armstrong. 6 Neill. 8 McIlroy ja 11 Stewart. Kärkipelaajina 9 Hamilton ja 10 Whiteside. Ottelun erotuomarina Karl-Heinz Tritschler, rajamiehinä Hans Olmers ja Werner Höttler, molemmat Saksan liittotasavallasta nämä rajamiehet, kuten myös ottelun erotuomarikin. Ottelu on päässyt vauhtiin, Pekonen, Turunen, mutta hänen syöttönsä epäonnistuu pahasti. Rajaheitto Pohjois-Irlantiin. Pohjois-Irlantihan pelaa tuollaista hieman voimakasta, joskus jopa kovaakin peliä. Se yrittää, kamppailee loppuun saakka ja siinä on asennetta muille opittavaksi. Molemmat joukkueet pelaavat suunnilleen 4-4-2 järjestelmällä, mutta sikäli erikoista on, että Pohjois-Irlannin puolustuksessa keskipuolustajat numero 4 McClelland ja 5 McElhinney eivät porrasta, he eivät pelaa tuollaista libero-peliä ja etutopparipeliä, kuten Suomen Pauno Kymäläinen ja Jukka Ikäläinen, vaan aika paljon pelaavat rinnakkain. Ja tämä on yksi sellainen kohta, johon Martti Kuuselan valmentama Suomen joukkue aikoo iskeä. Pohjois-Irlannin rajaheitto heittämään Jimmy Nicholl. Hän oli mukana Espanjassa maailmanmestaruuskilpailussa ja siellä hän Pohjois-Irlanti pelasi suorastaan loistavasti, voitti oman alkulohkonsa turnauksessa. Mutta sitten toisella kierroksella oli Ranska liian kova pala. Mainittakoon, että Pohjois-Irlanti voitti muun muassa kotijoukkue Espanjan 1-0. Ja Billy Hamilton teki 3 maalia. MM-kisoissa hän siis pelaa täällä numero 9 ja koko Pohjois-Irlannin joukkue on periaatteessa sama kuin MM-kisoissa, ainoastaan ajan Stewart numero 11 ja toinen toppari numero 5 eli McElhinney ovat uusia miehiä. Ottelun ensimmäiset 2 minuuttia ovat menneet hyvin rauhallisesti, sanoisinko, mitään ratkaisevaa ei ole päässyt syntyä. Ja siinä Pat Jennings, 105. maaottelu tänään, 39-vuotias ja monille katsojille tuttu Englannin liigaotteluista. Hänhän on ollut vuosikaudet Arsenalin maalivahti. McIlroy. Stewart, joukkueen taitavin pelaaja. Mutta siinä Hodo Turunen hoiteli homman. Rajaheitto, Donaghy, Whiteside, Donaghy, Kymäläinen. Siinä olisi ehkä ollut syytä Huttusen tulla vastaan, kulmuri. Stewart antoi sen nopeasti, McIlroy, Stewart uudelleen, harhauttaa hyvin, mutta Pekonen oli välissä. Turunen, Ukkonen. Rautiainen.
mutta liian pitkäksi. Siinä haettiin Ari Valveeta. Ne oli suomalaisten nopea vastaisku. Ja tähän Kuusela perustaa paljon, koska hän olettaa, että Pohjois-Irlanti nostaa hyökkäystään nimenomaan 0-0 tilanteessa. Houtsonen. Ja selvitti. Rautiainen. Valvee Jennings. Nämä on tuo tyypillistä suomalaisten pistopallossa. McIlroy. Taitava keskikenttäpelaaja. Tämä numero 8. Sitten 3. Donaghy. Hakee Hamiltonia. Villi kääntää keskelle, mutta on lihuttunut ottaa hienosti pallon. Peliä pelattu 4,5 minuuttia MM-karsintaa täällä Porin stadionilla. Tilanne 0-0. Erkka Petäjä. Rantanen. Rantanen on tankkimainen etenijä. Pitää edelleen palloa, mutta suomalaiset saavat sen uudelleen. Valveen syöttö epäonnistui. Rautiainen. Pekonen. Vastaan Hamilton. Suomalaisten heitto. Rajamies näytti Suomen heittoa, mutta ottelun erotuomari Karl-Heinz Tritschler, joka muuten tuomitsi viimeksi Suomen EM-karsintaottelun Lissabonissa Portugalia vastaan, muutti tuon tuomion. Hamilton vastaan Pekonen, Kymäläinen. Ikäläinen. Ukkonen, joka pelaa Belgiassa siis. Edelleen Ukkonen. Taitavasti. Rautiainen, hänet kaadetaan. Erittäin kova kaataminen. Ja tuomari nostaa korttia, kyllä. McIlroy sai varoituksen. Peliä pelattu 5 minuuttia, lähes 6 minuuttia. Ja siinä McIlroy vetäisi jalkoihin Rautiaista aivan tahallaan, ja siitä tuo varoitus. Ottelun saksalaiserotuomari Karl-Heinz Tritschler otti siis alusta alkaen korttilinjan, ja pienen huoltoavun jälkeen sitten Rautiainen jatkanee. Suomen joukkueen lääkärinä hän on lahtelainen Pönnä Pönkinen. Ja hän tuon ensiavun tuossa antoi. Ukkonen vastaan Armstrong. Ukkonen ottaa pallon. Ja otti sen erittäin hyvin vielä. Petäjä vaihtaa laitaa. Mutta eipä onnistunut Turunen saamaan tuota juoksupalloa kiinni. Pohjois-Irlannin maalipotku ja ottelu on alkanut suomalaisittain katsoen ihan tyylikkäästi. Vastassa on erittäin hyvä joukkue, Pohjois-Irlanti, jonka brittien mestaruus varmistui muuten eilen, kun Skotlanti ja Englanti pelasivat 1-1, ja näin ollen brittien saarten mestaruuden vei Pohjois-Irlanti tänä vuonna. Ja se on historiaa, sillä tuosta mestaruudesta pelattiin viimeisen kerran. Kilpailulla on yli 100-vuotinen historia. Hamilton, Donaghy, Hamilton, ja Donaghy vetää hutin, Valvee, mutta syöttö epäonnistuu. McIlroy, taitava mies, muistatte hänet varmaan MM-jalkapalloilusta Espanjasta. Turunen siirtää pallon yli sivurajan, irlantilaisten heitto. Ja heittämään tulee puolustuksesta pitkä McClelland. Pankea, mutta varma toppari. Ja odotettavissa tietysti pitkä heitto. Kymäläinen välissä. Jimmy Nicholl epäonnistuu. Valve katkaisee. Ukkonen saa pallon. Ja kovalla kiireellä Martin O'Neill perään. Ukkonen edelleen. Turunen. Vastapalloon, mutta ohi. Suomalaisilla on hyvä ote pelissä. Vaarallisuutta on päässyt syntymään. Tilanne kuitenkin 0-0.
mutta suomalaisten ei tarvitse tätä alkupeliä hävetä sitten tippaakaan. Pat Jennings. Mahtavan pitkät potkut hänellä. Hän vetää sekä kädestä että maasta pitkiä ja sitä joukkue odottaa. Särkipelaajat ryntäävät hänen avauksiinsa perään. Suomen maalissa on siis Olli Huttunen. Valkeakosken Hakan maalivahti. Siinä tuli aika törkeästi Donaghy. Turusen selkään tuo kyynärpää edellä ja siitä saksalaistuomari antaa Suomelle vapaapotkun. Houtsonen, sitten Rautiainen, jonka tehtävä on pelata piilokärkeä ja tuoda pallo ylös. Turunen kääntää keskelle. Ja siinä ei auttanut muu kuin McClellandin painaa pallo yli päätyrajan. Suomelle kulmuri ja sen antaa Kari Ukkonen. Suomen kulmurit antaa kaikki Kari Ukkonen. Hän on erittäin vaarallinen antaja. Suomella on useampia temppuja tässä. Nyt annetaan nähtävästi maalille saakka. Kierteisenä se tulee. Takatolpalle todennäköisesti eteen. Siitä yritti kääntää Houtsonen sen, mutta ei onnistunut. Ukkosen kulmurit ja vapaapotkut erikoistilanteissa ovat aina vaarallisia. Hänellä on kierteinen hyvä keskitys. Heittämässä Petäjä. Hän on Suomen paras heittäjä. Heittää pitkälle niin kuin nytkin. Rantanen, mutta ei onnistunut. Ja McElhinney tuli ja korjasi pallon. Pekonen. Ja maalivahti Huttu. 0-0 edelleen tilanne. 10 minuuttia on jo täyttynyt. Useat pelkäsivät Pohjois-Irlannin kovaa aggressiivista aloitusta, mutta Suomella on ollut niukka hallinta tässä alkupelissä. Rantanen. Whiteside. Ja jälleen Suomen vapaapotku. Tässä näette, kuinka paljon Suomi tulee saamaan vapaapotkuja, kun Pohjois-Irlanti pelaa aggressiivisesti. Se, jokainen pelaaja tulee voimakkaasti tilanteeseen ja näitä vapaapotkuja on ollut melkoinen liuta jo nyt. Ikäläinen antoi, Rantanen tavoittelee, mutta McClelland otti pallon. Martin Neill, Armstrong. Armstrong on hyvin voimakkaasti nouseva keskikenttäpelaaja, hän on myös maalintekijä. Pohjois-Irlannin maajoukkueen paras maalintekijä, hän on tehnyt 11 maalia uransa aikana. Turunen, ei mennyt syöttö nytkään perille. McIlroy, kahdeksikko, sitten Stewart. Donaghy, joka nousee hyvin. Whiteside, McIlroy, Armstrong. Ja Huttunen tulee maalista ulos ja nappaa hyvin pallon. Erittäin päättäväisesti nyt Olli Huttunen tuli vastaan ja hän korjasi pallon. Petäjä. Nopea suomalainen puolustaja, josta odotetaan suurpelaajaa. Rautiainen. Pekonen nousee, menee etenee voimakkaasti, laukaisee, mutta yllättävä veto, tuollainen kärkipotkulla siitä Pekonen sutasi, mutta Jennings oli varuillaan. Hamilton, Rautiainen, Petäjä, Rantanen. Suomi siis hallitsee tätä ottelua, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Suomi on aloittanut hyvin, katsotaan kestääkö ote loppuun saakka. Rantanen, siinä seinä syöttö Petäjälle, mutta Petäjä ei saanut. McIlroy, Armstrong. Paha vastaisku nyt tulossa. Armstrong edelleen. Whiteside, Pekonen välissä. Donaghy, McIlroy, Martin O'Neill, Timmy Nicholl, Hamilton keskitti. Paitsio. Siinä tuli Whiteside jalkapohja edellä tilanteeseen. Aika vaarallisen tuntuisesti, mutta
rajamies Hans Olmers. Tästä näette uudelleen tilanteen hidastettuna. Ja aika voimakkaasti Whiteside tuli päin Huttusta, mutta Huttunen jatkaa peliä, hän ei loukkaa. Erittäin pitkä veto Valveelle, mutta siinä oli McClelland välissä. Ja jälleen voimakkaasti tilanteeseen tullessa pohjois-irlantilainen rikkoo tällä kertaa Gary Armstrong. Ja Suomella vapaa potku. Nyt on ensimmäinen erikoistilanne, mutta aika pitkältä kuitenkin 15 ja ylikin 15 metriä rankkarialueen rajasta. Houtsonen, Ukkonen ja Rautiainen ovat siinä juonimassa. Valvee vetäisi kuitenkin hieman ohi. Pallon siirto, laukaisu ja muurin ohi. Mutta samalla meni kuitenkin myös maalin ohi. Tässä näette hidastettuna tuon tilanteen. Ei kovin paljon ohi, mutta riittävästi. O'Neill. McIlroy. Stewart, joka on ollut aika pimennossa, mutta se johtuu myös siitä, että Hannu Turunen vartioi häntä erittäin hyvin. O'Neill, vapaa potku nyt Irlannille, Pohjois-Irlannille, ja aika vaarallisesta paikkaa. Peliä pelattu 15 minuuttia ja 0-0 Irlannin vapaa potku. Ilma on mitä paras täällä Porissa, kesäisen lämmin, ehkä kentän pituussuuntaan puhaltava tuuli jonkin verran aiheuttaa tepposia. Jimmy Nicholl harhauttaa ja sitten sieltä tuli Norman Whiteside, joka ampui mutta muuriin. Pallo edelleen irlantilaisilla, Stewart, numero 11, kääntää keskelle, vaarallisesti Armstrong, mutta Kymäläinen välissä. Nämä ovat juuri niitä vaarallisia irlantilaishyökkäyksiä. Pallo keskitetään kaaressa maalille ja siitä pääpukkaus tilanteeseen. Tässä näette uudelleen tämän tilanteen. Nyt puskijana oli Armstrong. Ja kulmuri, jotka antaa yleensä Stewart. Ja kun hän nostaa kaksi kättä ylös, silloin tulee lyhyt kulmuri. Nyt tuli pitkä. Ja samassa erotuomari viheltää siinä. Otettiin maalivahti ja suomalaisten vapaa. Niin, näistä kulmureista sen verran, Pohjois-Irlannin kulmureista, että kun Stewart antaa ne, jos hän nostaa ennen ampumistaan molemmat kätensä ylös, niin silloin on tulossa lyhyt kulma. Ja kun hän nostaa yhden käden ylös, niin silloin tulee pitkä kulma, kuten nyt äsken juuri tuli. Tämä on sitä tietoa, jonka Martti Kuusela käydessään katsomassa Irlannin maaotteluja brittisarjassa pisti merkille, ja siitähän on varmasti hyötyä joukkueelle. McIlroy. Keskikentän käyntiin paneva voima. Houtsonen kaataa hänet. Vapaa potku Pohjois-Irlannin. 0-0 siis edelleen. Seinä syötti Whitesidelle, sitten Stewart. Mutta pallo ylipääty rajan suomalaisten maalipotkuun. Olemme nyt ottelutauolla. Toinen puoliaika on kohta alkamassa. Ja tilanne on siis edelleen 0-0. Ensimmäisen puoliajan loppupuolella ei ollut mitään vaarallisia tilanteita. Pohjois-Irlanti painosti niukasti, mutta tuollaista todellista maalipaikkaa ei heilläkään ollut. Suomalaiset antoivat keskikentän Pohjois-Irlannille ja näin ollen se myös hallitsi tuon ensimmäisen puoliajan loppupuolen. Ilma on todella kuin morsian täällä Porin stadionilla ja lämpötila 26 astetta, vaikka ollaankin vasta toukokuussa. Thank you.
suomalaiset juoksevat nyt myös kentälle ja siinä Billy Bingham. Toinen puoliaika alkaa ja ottelun erotuomarihan on siis Saksan liittotasavallan Karl-Heinz Tritschler. Katsotaan onko mitään vaihdoksia. Näytä Rantanen Valvee kärkimiehenä miehinä edelleen ja keskikentällä Ukkonen, Houtsonen, Turunen, Rautiainen, Petäjä, Ikäläinen, Kymäläinen ja Pekonen. Suomen joukkue aloittaa siinä kokoonpanossa kuin ottelun alussakin. Toinen puoliaika alkaa ja tilanne siis 0-0. Kuin lähdettäisiin uudestaan, Petäjä. Syöttö epäonnistuu, McElhinney. Hänkin epäonnistuu, Rantanen pääsi väliin. Kymäläinen, Hamilton, O'Neill, Armstrong. Antaa erittäin pahan, vaarallisen, mutta Kymäläinen leikkaa siitä väliin. Kymäläinenhän pelaa Suomen joukkueen liberona. Rantanen, nythän voitti tilanteen. Ukkonen vastaan McClelland. Siihen tuli myös Jimmy Nicholl, mutta Ukkonen puijasi hänetkin. Pekonen pääsee vetämään. Ja ei aivan tuollaista täydellistä vetoa tuossa tullut, mutta sen verran kuitenkin vaarallinen, että Pat Jennings joutui, tässä näette tuon tilanteen, ja siitä tulee tuo vetopomppiva paha pallo, jonka vartalolla hyvin suojaten sitten Pat Jennings vangitsee. Tuo kehittely oli hyvä, Rantanen, Ukkonen ja sitten Esa Pekonen oli noussut ylös ja latasi siitä, mutta tällä kertaa tuloksetta ja tilanne siis 0-0. Stewart. Stewart edelleen, hän on siis joukkueen taitavin, teknillisin pelaaja. Yleensähän pohjois-irlantilaiset lyövät tuota kaaripalloa tuonne maalin eteen, mutta Stewart ja McIlroy ovat taitopelaajia. Rautiainen, mutta McElhinney oli välissä. Suomalaisten heitto. Huttusella on nyt siis aurinko vasten kasvojaan. Suomalaiset pelaavat siis valkoisissa paidoissa, irlantilaiset vihreissä. Petäjä. Valvee menossa, mutta ei onnistu. Nicholl. Hamilton. Ikäläinen otti väärin. Vapaa potku. O'Neill. McIlroy. Donaghy. Whiteside. Siinä oli jälleen seinäpalloyritys. Tuota seinäsyöttöä näyttää Pohjois-Irlanti käyttävän aika paljon, mutta pelaajat ovat hieman kankeita. Hyökkäyspäämiehet Stewartia lukuun ottamatta ja näin. Tuo seinäsyöttö ei ole oikein toiminut. Huttusen avaus. Donaghy. Suomalaisten heitto. Ja nyt tulee ensimmäinen vaihto Suomelta. Sieltä tulee Ikäläinen pois. Siinä oli Ikäläisellä jalassa tuollainen voimakas side nyt toiselle puoliajalle tultaessa. Ja vaikuttaa siltä, että hän on loukannut itsensä. Ja todennäköisesti Europeus sitten, Jari Europeus tulee tuohon etutopparin paikalle ja edelleen Kymäläinen säilyttää tuon liberopaikkansa. Jari Europeus, HJK, Jukka Ikäläisen tilalle. Ja kyllä tuo oli varmasti niin, että puoliajalla yritettiin tuota Ikäläisen jalkaa hoitaa, mutta sitä ei saatu kuntoon ja nyt vaihto oli pakollinen. Jari Europeus, out number 4, Jukka Ikäläinen. Suomalaisten heitto, Rantanen, Rautiainen.
Europeus pelaa numerolla 14. Rautiainen. Suomalaiset säntäävät kyllä perään, mutta Rautiainen otetaan siitä, ei siinä suuria mahdollisuuksia edetä ollut. Pekonen heittää. Rantanen. Rantanen uudelleen. Ei päässyt Houtsonenkaan vetämään. Siinä oli vaarallisuutta tuossa. Europeus. Petäjä ottaa pallon. Petäjä edelleen. Keskitys maalille, mutta suomalaisia ei ollut ja tuo pallohan meni ristikon yli. Tässä tuo petäjän harhautus ja veto kohti Jenningsin maalia, mutta selvästi ohi ja yli. Siinä Ikäläinen penkillä ja kuten näette, niin hänen vasemmassa jalassaan on tuossa reiden kohdalla voimakas side. Side ei auttanut ja näin Ikäläinen joutui vaihtoon. Ikäläinen hän pelaa tuolla Ruotsissa Yrkrytien joukkueessa. Vaarallinen tilanne nyt Pohjois-Irlannille. Toista puoliaikaa pelattu, kohta 6 minuuttia. Ja Pohjois-Irlannin vapaa potkutilanne edelleen 0-0. Nyt paha paikka. Toistaiseksi lähimmältä paikalta tuo vapari, mitä tässä ottelussa on ollut. Ja siellä ovat Stewart ja McIlroy pallon takana. Jompikumpi vetää. Yleensähän siinä on ollut tuollainen harhautus aina ensin. Niin oli nytkin. McIlroy veti, mutta Houtsosen jalka edessä. Ja näin tuo tilanne muuttui huomattavasti helpommaksi suomalaisten kannalta. 0-0 edelleen. Kymäläinen, Europeus ja Olli Huttunen. Suomihan avaa siis tämän MM-karsinnan kotiottelulla. Pohjois-Irlannin heitto. Mutta 3 seuraavaa ottelua ovatkin sitten jo matkaotteluja ja vastus sen kuin kovenee, sillä seuraavaksihan Suomi joutuu Wembleylle. Lokakuussa sitten on myös Turkkia vastaan vierasottelu ja lisäksi myös Pohjois-Irlantia vastaan vierasottelu. Ne kaikki syksyispuolella. Rautiainen hyvin taitavasti pasioksi. Petäjä. Rautiainen. Rantanen. Mutta liian kova oli tuo Jallu Rantasen syöttö, mutta Pasi Rautiainen esitti kyllä tuossa pallotaituruun. Ja sitähän tässä ottelussa tarvittaisiinkin, sillä niin hyviä lausuntoja kuin Pasi on tuolta Länsi-Saksasta saanutkin Bundesliigan ottelussa, niin kyllähän Suomen maaotteluissa on niin pahasti säästellyt itseään, että hänen aikaisemmat maaotteluesityksensä ovat olleet kovin valjuja. Europeus, Rantanen, mutta ei pääse perään. Jimmy Nicholl, hyvä puolustaja, nousee edelleen. McIlroy. Stewart vastaan Houtsonen. Houtsonen ottaa väärin ja vapaa potku. Pohjois-Irlannin vapaa potku. McIlroy. Donaghy, kumpi antaa. Yleensähän tässä on ollut aina tuollaista harhautusta. Ensin katsotaan, kumpi vetää. Donaghy juoksi ohi. McIlroy antaa sinne. Ja Olli Huttunen tulee hyvin vastaan. Nyt hän avaa nopeasti. Rantanen pallon perään. Mutta ei onnistunut. Siinä McClelland otti pallon.
suomalaisten rajaheitto. Pekonen heittää. Houtsonen ottaa hyvin. Leksa teki hyvin, mutta... Ja niin! Siellä on! Suomi johtaa 1-0 maalintekijänä Ari Valvee. Siinä oli Leo Houtsoselta erinomainen suoritus. Ja siitä pääsee Ari Valvee tekemään maalin. Suomi johtaa 1-0. Toista puoliaikaa pelattu noin 9 minuuttia. Tässä näette uudelleen. Katsokaa kuinka hienosti Leo Houtsonen ohittaa vastustajan, antaa Valveelle ja samaan aikaan kun toiset siinä pyytelevät rajamieheltä paitsioliputusta, Valvee tekee maalin. Tässä näette näin. Hän pääsee väliin. Pat Jennings ei voi tilanteelle mitään. Suomi johtaa 1-0 ja se oli tuollainen miellyttävä piristysruiske tälle ottelulle. Tähän saakkahan tuo 0-0 vastasi jopa pelin kulkua. Suomi johtaa nyt ja yllätys roikkuu siis ilmassa. Mutta kestääkö Suomi? Se nähdään tässä ottelun toisen puoliaan jatkuessa. Ukkonen. Tuosta äskeisestä tilanteesta, kun rajamies ei liputtanut, niin nyt hän liputti. Ja tämä linja, jolla minäkin olen, niin kyllä se kertoi sen, että eihän siinä paitsi ole ollut, mutta tuo pohjois-irlantilaisten protestointi, kyllä sillä on merkitystä rajamiehenkin. He nimittäin voimakkaasti, siinä muuten Martti Kuusela nyt aika tyytyväisenä 1-0 johdosta, mutta pelihän ei ole vielä pelattu. Stewart. Pallo oli yli päätyrajan suomalaisten maalikohta. Valkeakosken hakassa vuosikaudet pelannut Ari Valvee, joka nykyisin on Ruotsissa, Vaasalundissa, teki siis tuon Suomen maalin. Ja se tuli tuollaisesta tyypillisestä nopean päättämisestä. Hän sai juoksupallon siinä ja työnsi sen sisään. Mutta minä antaisin ainakin Leo Houtsoselle kyllä täydet pisteet. Hän teki niin mahtavan esityön tuohon Valveen maaliin, että lähetetään ruusukimppu sitten myös Leo Houtsoselle. Leo Houtsonen muuten pelaa tänään määrätyllä tavalla juhlaottelun, jos nyt 30. maaottelu sellainen on. Ja miksei olisi. Suomi johtaa 1-0. Ja nyt on varmaa, että Pohjois-Irlanti nostaa hyökkäystä. Aika paljon rohkeammin kuin alkupelissä. Armstrong. McIlroy, mutta Pekonen välissä. Rantanen. Ja kaatuu se isokin mies. Ja ollut Rantanen nurin ja suomalaisten vapaapot. Rantanen sai samalla jalkaansa siinä. Rautiainen, Turunen, edelleen Turunen, pallo kuitenkin ulkona. Rajamiehen lippu pystyssä. Ja siinä numero 9, Jari Rantanen menee paikattavaksi aivan varmaan. Hän sai tuossa McClellandin kanssa palloa tavoitellessaan kolhun ja nyt sitten suihketta, ei kainaloon vaan nilkkaan. Jimmy Nicholl. Kymäläinen. Hyvin otti Kymäläinen. Hän vaan ottaa pallon, ei saa. Suomalaisten maalikot. Suomen puolustuksessa on Pauno Pake Kymäläinen, pelannut erittäin hyvin. Ukkonen, Petäjä, etenee voimakkaasti, juoksu nopeana ohittaa, mutta siihen tulee väliin sitten toinen toppareista, McElhinney, mutta suomalaisten heitto. Ja nyt on, kun on heittämässä Erkka Petäjä, niin nyt tulee pitkä heitto. Osaavatkohan pohjois-irlantilaiset aavistaa tuota? Kyllä kaikki lakoavat tuosta ja nyt
väärä heitto. Siinä Ukkoselle lähimmälle miehelle, mutta Erkka heitti huolimattomasti ja erotuomari vihelsi väärän heiton. Pat Jennings avaa pitkällä McIlroylle. O'Neill, Pekonen, Turunen. Suomalaisten heitto. Kohta täyttyy 15 minuuttia toista puoliaikaa ja Suomi johtaa 1-0 Ari Valveen tekemällä maalilla. Tämä oli muuten Ari Valveen 6. maali maajoukkuepaidassa kaikkina aikoina ja hän on tehnyt tämänhetkisestä Suomen joukkueesta eniten maaottelumaali. Tili saldo osoittaa nyt siis 6 maalia. Pohjois-Irlannin vapaapotku. Jälleen pitkää, Donaghy. Hamilton. Jaa, mitenhän tuossa, eikö tuomari sitten viheltänyt tuota Huttusen kaatamista? Siinähän oli Hamilton aivan selvästi hyppää Huttusen päälle. Kyllä, kyllä siihen nyt sitten tuomari, katsokaa näin, tuosta näette, tuomari antoi jatkua mielestäni tilanteen, mutta kyllähän kuitenkin näyttää tuota vapaapotkupaikkaa sitten siitä kohdasta, missä Huttunen loukkaantui ja näin huoltojoukot saavat tulla kentään. Se oli aika törkeä maalivahdin päälle hyppääminen, kuten tuo hidastus kertoo. Tässä näette tuo kovalla vauhdilla. Siinä Huttunen jää kyllä kasan alimmaiseksi. Ja nyt hän on sitten jälleen pystyssä ja vapaa potku Suomelle. Tästä varmasti tuli ottelulle myös lisäaikaa. Jimmy Nicholl. Rantanen välissä. Europeus. Ja suomalaisten heitto. Ukkonen heittää nopeasti. Valvee. Vastaan McElhinney. Pallo yli päätyrajaan. Ja siitä sitten maalipotku Pohjois-Irlannille ja Pat Jennings. Yksi nolla johto Suomella ja sehän on selvästi yllätystulos, kun ottaa huomioon millainen vastustaja Pohjois-Irlanti on. Pelillisesti tuo 1-0 ei ole sinällään mikään ihme, koska Pohjois-Irlannilla ei ole ollut tuollaista niin sanottua tuhannen taalan paikkaa tässä ottamassa laittaa. Pekonen, Rantanen, epäonnistuu, McIlroy. Tekee paljon töitä tuo Sami, numero 8. Mutta Whiteside, Manchester Unitedin mies, epäonnistuu. Whiteside ei ole ollut se Whiteside, joka hän oli MM-jalkapalloilussa ja siksi hän on joutunut tämän pelikauden aikana aika paljon Manchester Unitedissa kuluttamaan myös vaihtopenkkiä. Rautiainen, McClelland. Rautiainen työsi kädellään. McIlroyta, vapaapotku. Mitään pelirytmin muutosta sinällään Pohjois-Irlanti ei ole tässä pystynyt antamaan. McIlroy! Kova ja veto. Hän tuli siinä tilanteeseen täydellä vauhdilla. Mutta eipä tällä kertaa vaan verkko soi. Tässä näette hidastettuna tuon tilanteen. Suomalaisilla ei tietenkään yksin olla johdossa. Nyt ole mitään kiirettä.
19 minuuttia pelattu toista puoliaikaa. Ja samalla Pohjois-Irlanti vaihtaa. Stewart pois. Ja Cochrane tilalle. Anteeksi, sanoi Stewart meni pois, ei tietenkään Stewart, jolla nyt on pallo, vaan Armstrong luonnosta numero 7. Martin O'Neill. Suomalaisten maalipotku eikä kulmuri. Siinä oli aikamoinen mylläkkä Suomen maalilla ja tilanne ei suinkaan ollut mikään helppo. Todennäköisesti tuo Armstrongin vaihto pois, sillä haetaan nyt lisää hyökkäyspäähän voimaa, sillä onhan Cochrane nimenomaan juuri hyökkääjä pelaa. Samalla Stewart on pudonnut hieman tänne alemmaksi keskikentälle. Cochrane keskittää, ei hätää. Ja näin Erkka Petäjä ohjaa Olli Huttuselle pallon. Valvee siinä teki kyynärpäilläkin jo tilaa ja siitä vapaa potku sitten Pohjois-Irlannille. Hän sai sen verran Danakin tasapainon horjumaan, että saksalaistuomari Tritschler vihelsi vapaa potku. McClelland, Kymäläinen, Rautiainen. Petäjä, Rautiainen purki jälleen hienosti tuon tilanteen. Jimmy Nicholl katkaisi. Erkka Petäjä heittää. Rantanen häviää kyllä John McLellanille nuo kaksinkamppailutilanteet, mutta toisaalta silloin kun Rantanen onnistuu, niin siinä on maalikin aina lähellä, että jos hän yhden kerrankin onnistuu ja tekee maalin, niin Pasi Rautiainen katkaisi sitten Europeus, Ukkonen ja Petäjä. Tässähän on aika paljon Suomella vuosien varrella ollut vaikeassa tilanteessa tuollainen paniikkiin joutuminen, mutta ainakin nyt tuo oma pää näyttää hoitavan vaikeat tilanteet hyvin. Houtsonen. Hyvä syöttö jälleen Houtsosen. Ukkonen. Ukkonen etenee. Petää etunurkkaan. Ja siitä onnistuu Jenningsin työntää pallo kulmuriksi. Se oli aivan etutolpan juureen tuo. Se ei ollut mikään kanunalaukaus, mutta tarpeeksi tarkka. Ja Jennings joutui pistämään pallon kulmuriksi. Katsokaa näin. Tässä näette tuon tilanteen. Se oli hyvin vaarallinen. Ja nyt Kari Ukkonen antamassa kulmuria. Suomi johtaa 1-0. Ja yleisön kannustuskin nousee. Jennings nyrkkeilee. Houtsonen vetää, mutta pallo nousee liian ylös. Vaarallinen tilanne. Siinä on tuo Ukkosen kulmuri. Se on kierteinen paha. Ja näin Jennings joutui nyrkkeilemään tuossa tilanteessa. Ja sitten hän Houtsosen tukijalka ehkä pettää tuossa vedossa, kyllä. Siihen ei tule täyttä kontaktia tuohon palloon. Se ei ole hallussa sillä lailla ja näin tuo veto meni sitten yli. Vaarallinen tilanne joka tapauksessa Suomelle. Stewart, joka nyt on vaihtanut jopa laitaa, koska Cochrane tuli tuonne hänen paikalleen. McElhinney. Valvee, Rantanen, Ukkonen, taitavasti Ukkonen otti pallon. Houtsonen suojaa hänkin hyvin.
ei ole paniikkia suomalaisten pelissä tuossa tilanteessa, kun vastustaja ahdistaa, ja se on hyvän merkki. McIlroy. Cochrane. Ja Suomen maalivahti. Valveen tekemällä maalilla Suomi siis johtaa. Billy Bingham, joukkueen ansiokas manageri, joka pelasi itse 56 maaottelua aikanaan aktiivina Pohjois-Irlannin joukkueessa, on ollut myös Englannissa monen liigajoukkueen managerina, muun muassa Evertonissa ja Plymouthissa. Nyt hänellä on tiukka paikka edessä. Hänellähän on, Binghamilla on erittäin hyvä ottelusaldo. Kun hän tuli Pohjois-Irlannin maajoukkueen valmentajaksi, niin joukkue on pelannut 38 ottelua sen jälkeen ja hävinnyt niistä vain 11. Houtsonen, joka tänään on ollut hyvä. Erittäin hyvä syöttö jälleen Valveelle. Rantanen on keskellä, mutta hän on puristuksessa. Apua ei tullut, ja kun pallo meni hieman tuonne reunaan, Ukkoselle puolenvaihto. Ja siinä oli tilanne, jonka Jimmy Nicholls jo hävisi, mutta Ukkonen ei saanut itselleen palloa, vaan joutui tukkaamaan. Stewart, numero 11. Levittelee käsiään, kenelle antaa. No, sieltä löytyy McIlroy. Cochrane. Ei onnistunut kantapääkikka. Turunen. Saako pallon? Saa. Ja menee ohi kankean McClellanin. Ja siinä McClelland työntää kädellä aivan selvästi. Ja tässä on niin kuin tupletin juonta, että nämä hitaat keskustopparit, McClelland ja McElhinney, ovat ohitettavissa juuri tällaisilla nopeilla menoilla, ja tuossakin tuota nopeutta tarvittiin, ja sitä syntyy suomalaisilla vaarallisesti vapaapotku, ja yleisökin herää täällä Porin stadionilla kannustamaan Suomea. MM-karsinnoissa nämä voitot Suomelle eivät kyllä ole kovinkaan helpossa. Rautiainen, Jennings. Siinä oli Eufa Europeus. Tuli sieltä aika mukavasti tuohon tilanteeseen. Sai jalkansa väliin, mutta pallo meni yli maalle. Europeus nousi vaarallisesti. Tässä näette tuon, kuinka hän nousee vaarallisesti, mutta niukasti menee yli. Ei olisi paljon tarvittu. Stewart. Ukkonen roikkuu paidassa, mutta ei auta. McIlroy etenee vapaasti. Stewart vetää, ei onnistu. Pasi Rautiainen. 4-4 hyökkäys. Ja Valveelle jälleen tuo pitkä pallo. Ja McClelland häviää jälleen tuon tilanteen, mutta samalla kaatuu kuitenkin Valveekin siinä. Kyllä siinä on Valvee niin paljon nopeampi McClellandia, että vaarallisuutta tällä lailla syntyy. Ja nyt Suomi on käyttänyt näitä juoksupalloja, pistoja oikein mukavasti, ja niitähän antavat lähinnä tuo keskikenttä, Pasi Rautiainen, Leo Houtsonen ja Kari Ukkonen. O'Neill, McIlroy, Cochrane, McIlroy. Kun ottelun toisen puoliajan puolituntinen alkaa täyttyä, niin Suomi johtaa edelleen 1-0. Suurelle maailmalle tämä on selvä jalkapalloyllätys. Jo sekin, että Suomi on pystynyt maalaamaan tuonne Pohjois-Irlannin verkkoon. Irlantihan on kova puolustusjoukkue, vahva, voimakas. Cochrane. Edelleen Cochrane, vaarallisesti, mutta Pauno Kymäläisen jalka välissä. Stewart. Pääsi kääntämään. Siinä oli Stewartilta mainio vasemman jalan veto,
jonka Olli Huttunen nyrkkeilee sitten kulmuriksi. Paha, paha paikka. Tässä näette uudelleen. Katsokaa. Näin hän harhauttaa ja vetää. Onneksi Huttunen oli tuossa kohdalla. Muuten siinä olisi kyllä verkko soi. Ja nyt Stewart antaa kulmurin. Sama mies, joka äsken veti vaarallisesti. Nostaa molemmat käteensä. Olisiko se pitkän kulmurin merkki? Kyllä, sitä se oli. Pallo ulkona ja uusi kulmuri. Ja pelikello siis näyttää pian puolta tuntia. Jäljellä enää ottelusta 15 minuuttia ja Suomi johtaa 1-0. Cochrane antaa kulmurin, mutta siellä oli Houtsonen pelastamassa. Uudelleen keskitys ja nyt yli maali ja jälleen kulmuri. Se otti suomalaispelaajan jalkaan vielä tuossa pallo ja näin sitten kulmapotku Pohjois-Irlannin. Terry Cochrane, joka tuli vaihtomiehenä sisään, antaa kulmurin pahasti, pahasti, mutta sen selvitti Olli Huttunen. Se oli kierteinen Stewart. Europeus otti väärin, siitä vapaa potku, melko pahasta paikasta. Koko suomalaisjoukkue alhaalla puolustamassa. Yhtään kärkipelaajaa ei ole edes kyttäämässä tuolla. Rantanen ja Valvee myös puolustusmuurissa. Stewart on yksin tuolla toisessa laivassa. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei annettu Stewartille. Mutta siinä oli McClelland semmoinen nosto, että jos se takanurkkaan olisi noussut, niin siellähän reppu olisi soinut. Tässä näette uudelleen sen tilanteen ja katsokaa tuota nostoa, mutta onneksi se menee yli. Se oli sijoitusyritys, joka epäonnistui. Rantanen, Turunen, Rantanen. Rantanen uudelleen, antaa pallon, Pasi Rautiainen epäonnistuu. Siinä oli maalin paikka, maalivahdin ohi tuo pallo meni, mutta Jimmy Nicholl pelasti. Rantanen syötti mainiosti Pasi Rautiaiselle, mutta tämä epäonnistuu. Suomen 2-0 johto meni sen siljän tien. 1-0 on kuitenkin vielä voitto, jos se säilyy. Rautiainen. Rautiainen edelleen, mutta nyt maalivahti Jennings. Näiden tilannevaarallisuuksien jälkeen alkaa, tässä näette tuon, kuinka Jallu Rantanen antaa mainion syötön Pasi Rautiaiselle, jonka laukaus epäonnistuu, ja sitten Jimmy Nichollhan sen nappasi. Cochrane. Ai pahasti selässä nojaten oli siellä Hamilton, mutta tuomari ei viheltänyt. Uudemman kerran, ja jälleen miehen niskassa. Ja nyt käy suomalaisjoukkue kuumana, sillä Hamilton kolhi jo toisen kerran maalivahti Huttusen. Tässä näette tuon tilanteen. Hamilton on pelaaja, joka kyllä pelaa kaikki tilanteet loppuun saakka. Oli sitten vihelletty tai ei, oli väärin tai oikein. Ja tuo suomalaisten kuumeneminen tuossa tilanteessa on varmaan osa myös pientä teatteria. Ei siinä nyt niin vakavia oltu, mutta haluttiin näyttää tilanne voimakkaana. Ja samalla myös Pohjois-Irlanti vaihtaa. McIlroy meni pois kentältä ja Nicholl Worthington tulee sisälle. Aika yllättävä vaihto, sillä Sami McIlroy on ollut hyvä tässä ottelussa, mutta uutta voimaa on saatava. Pohjois-Irlanti on yllättäen tappiolla ja näin ollen jotainhan on keksittävä. Ei, kun tämä peli ei toimi, niin uutta on haettava.
Rantanen. Valveelle jälleen juoksupallo. Ja Donaghy pistää pallon ulos. Hän ei ottanut riskiä. Suomalaisten heitto. Ja nyt tulee tilanne sitten, jossa Erkka Petäjä menee kentän toiselta puolelta heittämään. Hän heittää tuonne maalille saakka ja puolustuskin nousee. Siellä on Pauno Kymäläinenkin nyt jo maalilla. Nyt tulee pitkä heitto. Saksipotku Houtsoselta, mutta se menee yli. Ja nyt meillä pimeni näistä selostamon monitoreista kuva täällä. Toivottavasti saamme asiat kuntoon, jotta näkisimme, mitä kuvaa välitetään maailmalle. Ja tuolla Pohjois-Irlannin selostaja on aivan samassa tilanteessa. Häneltä on mennyt myös kuva. Ja hän levittelee käsiään. No joka tapauksessa me jatkamme tätä selostusta. Eihän sitä tiedä, koska vaikka maali paukahtaa päälle. Keskitys jälleen maalille. Huttunen torjuu. Mainiosti Huttunen torjuu. Siinä oli John McClelland nousi ylös, keskitti ja se tuo vaihtui tuo pallon suunta siinä. Ja siinä oli selviä vaikeuksia. Näin Pohjois-Irlanti painaa edelleen päälle. Suomen 1-0. Johto on siis edelleen. Tulee kova veto jälleen, mutta vetäjänä on nyt Martin O'Neill. Ottelua on pelattu nyt 36 minuuttia. Ja nyt tässä kun tätä kuvaa haetaan, niin tänne tulikin oikein jalkapallomies, nimittäin Raimo Pajo, joka aikoinaan veti Euroopan kappeja niin, että ruoho pöllysi. Ja katsotaan nyt, saako hän meille tässä kuvan järjestämään. Irlantilaisilla myös on kuva poissa, että välitän tässä samalla tietoa irlantilaisten selostajien puolesta. No niin, peli jatkuu ja Suomi johtaa siis 1-0. Martin O'Neill, Worthington, joka tuli vaihtomiehenä peliin, mutta hän meni suoraan siinä päin Hannu Turusta. Ja näin suomalaisten vapaa potku. Ja katsotaan, antaako tuomari luvan huoltojoukoille. Ei anna. Turunen pystyy jatkamaan ilman paikkausta. Näin Turunen ontuu siellä, mutta jatkanee peliä. Samaan aikaan kuitenkin Suomi on hakemassa vaihtoa. Ja kentälle on tulossa Keijo Kousa. Olettaisin, että Rantanen vaihdetaan pois, koska Jallu nyt on ollut tänään niin kovassa puristuksessa, että hän ei ole suurempia aikaan saanut. Rantanen, tämä suojasi hyvin. Ja antoi Ukkoselle. Ukkonen Valveelle. Valvee vie mukanaan, mutta joutuu lähelle kulmalippua. Suomalaisten heitto. Ari Valvee on ollut vaarallinen. Hän on niin juoksunopea, että häntä ei pystytä pistämään suitsiin. Ja nyt Erkka Petäjä jälleen heittämään tuon pitkän heiton. Maalille saakka siellä on Pauno Kymäläinen, Jari Rantanen isoista pelaajista. Nyt tulee pitkä heitto. Kymäläinen pääsee palloon kiinni, mutta McClelland korjaa sitten tilanteen. Martin O'Neill, Jimmy Nicholl, Jerry Cochrane. Eikä hätää, näin Olli Huttunen nappaa pallon. Niin, nyt meilläkin on jälleen kuva täällä selostamossa. Huttunen avaa. Rantanen Leland. Rantanen voittaa tällä kertaa, mutta epäonnistuu sitten. Cochrane.
O'Neill, Nicholl, Whiteside vastaan Europeus. Europeus otti pallon pois hetkeksi. O'Neill vastaan Rautiainen. Europeus katkaisi. Varmasti tässä lisäaikaa on tullut melko rutkasti loukkaantumisten takia. Mutta kamalan paljon kestettävää tässä ei kuitenkaan suomalaisilla enää ole. Ja näin maali potkaa. Yllätys kypsymässä. 1-0 Suomelle. Ari Valvee teki tuon maalin 9 minuutin pelin jälkeen toisella puoliajalla. Rantanen yritti kovasti, Rautiainen sai potkun rintaansa. Stewart etenee, hän hallitsee hyvin pallon. Hamilton, joka oli MM-kisoissa parhaimmillaan, mutta Hamiltonhan pelaa nykyisin Englannin kolmannessa divisioonassa Burnley-joukkueessa. Aikaisemmin hän oli Queen's Park Rangersissa. Kulmuri ja kulmurin antajana Jan Stua. Huttunen tuli jälleen hyvin, erittäin hyvin. Ne pelot, että Huttunen ei saisi näitä keskityspalloja ennen tätä ottelua, olivat aika suuret, mutta kyllä Olli on nyt pelannut niin hyvän maalivahtipelin tuolla juuri näissä keskityspalloja katkaistaen, että ei mitään syytä ole ollut huolella. Päättäväisesti ja varmasti hän on tullut vastaan. Jimmy Nicholl. Rautiainen. Hyvin. Taitavasti Nicholl pois pelistä. Ukkonen, jolla on myös ollut jalkavamma Belgian sarjasta. Hän ei ole siis aivan parhaimmillaan. Nyt hän on kahden miehen välissä ja menetti tilanteen. Stewart. On otettava huomioon, että Pohjois-Irlanti voitti Euroopan mestaruuskilpailujen karsinnoissa. Ja katsotaan tilanne, mutta Europeus taklasi siinä hyvin, otti pallon pois. Niin, että Pohjois-Irlanti voitti Euroopan mestaruuskilpailujen karsinnoissa Länsi-Saksan kahteen otteeseen. Nythän Kari Ukkonen vetää, mutta Rantanen ei huomannut lähteä ajoissa perään. Ja näin sitten Jennings nappasi pallon. Ja meillähän onkin seuraava suuri jalkapallotapahtuma, juuri jalkapallon Euroopan mestaruuskilpailut, jotka alkavat kesäkuun puolivälissä. Ne ottelut pelataan Ranskassa. Huttunen. Siinä leikkasi Norman Whiteside kyllä hyvin väliin, mutta ei hän onnistunut saamaan tuota tilannetta. Kaksi ja puoli minuuttia olisi aikaa 45 minuuttiin, mutta aivan varmasti lisäaikaa on tullut. Joka tapauksessa Suomen johto ilahduttavasti edelleen 1-0. Stewart. McClelland nousi voimakkaasti ylös. Hamilton ja Olli Huttunen nyrkkeilee. Paha pallo, Jimmy Nicholl vetää uudelleen ja Huttunen nyrkkeilee jälleen. Kyllä nyt Pohjois-Irlanti painaa vahvasti päälle, mutta Olli Huttunen on torjunut kahteen otteeseen tuossakin hyökkäyksessä mainiosti. Ja nyt kulmuri, jonka antaa Jimmy Nicholl. Koko irlantilaisjoukkue on siellä ylhäällä, mutta menee liian pitkäksi Cochrane. Irlantilaisten heitto. Ja tässä näette uudelleen tuo vaarallisen paikan, jossa Olli Huttunen ensin nyrkkeili pallon ja sitten vielä toisenkin kerran. Ja nyt Suomi jo pystyy purkamaan pallon tänne päähän. Alkaa olla kova kiire Pohjois-Irlannilla.
Suomihan voitti viimeksi MM-karsinnoissa Albanian, joten tämä voitto olisi kyllä aikamoinen poikaa, jos se tulee, ja se on tulossa. Kelloni mukaan 45. minuutti on jo menossa. Ja siinä Pauno Kymäläinen numero 3, joka on siivonnut erinomaisesti tuota alakertaa. Rautiainen. Turunen. Valvee. Paha paikka tulossa jälleen. Valvee harhauttaa, etenee, syöttää ja Turunen vetää.